tässä ollaan niinku tsunamitunnelmissa. Siili on saanut koko rannikko tsunamivaroituksen ja tuossa 3 tunnin päästä on niinku laskettu aika Valparaisossa tuli tsunami. Tosin ne on luvanneet aika pieniä aaltoja, mutta tässä nyt ei tiedä mitä tässä odotellaan. Pääsiäissaarille on tullut jo tuossa tunti sitten. Luultavasti tsunami, en ole seurannut televisiosta. Mä oon tässä ollut tässä näiden palokuntalaisten kanssa tässä autojen kimpussa ja tää on tämmöistä odotteluhommaa tässä. Tällaista siilistä siis. Ja tässä näyttää tämä meidän vanha auto, 50 vuotta vanhan Fordin valot toiminnassa.